No niin, ja tästä tulee sitten pikaohjeettaan käyttöön. Eli näitä layereita on tässä kolme tämmöistä eri layer groupia. Ylimmäisenä on tämä efekti, eli millä on tehty nämä kaikki, miten tämä näyttää tämmöinen hassun näköinen, että on tämä väri ja sitten noin roskat sun muut tossa. Ja sitten jos näistä ottaa näitä, roskat on tossa nämä kaksi ylimmäistä, on tämmöinen, missä on tämmöistä pientä tekstuuria ja sitten on tämmöinen, missä on tämmöistä karkeampaa tekstuuria. Ja tietenkin sitten näitä pystyy näiden läpinäkyvyydellä vaikuttaa siihen, että toi no niin, miten paljon nämä näkyy täältä. Että sitä voi säätää ihan rauhassa. Mä oon näitä filliä yleensä käyttänyt mieluummin näissä, mutta opastia voi myöskin käyttää. Ja sitten täällä on nämä värimuunnokset tietenkin myöskin. Ja toi no niin, millä nämä on tehty. Ja sitten tässä on tämä vinjentointi. Ja näihin on tietenkin sitten kaikkiin noin pystyy säätämään eli täällä on esimerkiksi tämä adjustmentti, niin tää säätää sitten täältä, että kuinka paljon nämä reunat tummenee. Ja sitten tietenkin tässä itse layerissahan on myöskin noin opasteetti ja fiili, niiden kanssa voi niitä myöskin säätää sitten. Ja sitten näiden efektien lisäksi, niin sitten tässä on yleensä tämä kohde on toisena ryhmänä ja sitten kolmantena ryhmänä on tämä tausta erikseen. Eli tässä kohteessa on tavallaan se nämä, jos on tuo efekti pois, näkyy paremmin. On niin nämä varsinainen kohde tässä ja sitten tässä taustassa on taas toi no niin tämä tausta erinänsä. Ja näissä on sitten näitä jotain säätöjä. Et esimerkiksi tässä kuvassa on erikseen, koska tuossa on tuo Annin käsi on tuolta ikkunasta ulkona ja nämä muut on ikkunan takana, niin tuosta on otettu kontrastia vähentään, että siihen on tämmöiset erikoiskikkailut sen takia tehty. Ja sitten tästä taustasta niin toi no niin täällä on myöskin sitten näitä, niin tämähän oli alun perin tietenkin salamanvalastuna toi tausta tuolta. Oli toi no niin jonkun värinen se seinä, niin siinä on näitä, millä otetaan pois, tällä huesaturaatiolla saa sen pois sen värin kokonaan siitä, tai sitten mahdollisesti voi muuttaa värejä, ja sitten täällä on tää levelsi, millä muuttuu toi kirkkaus siinä taustassa, ja sitten on tämmöisiä pari layeria. Tää layerin tarkoitus on tossa vaan tehdä tämmöistä taustakuvia tohon, ettei se ole ihan toi simppeli harmaa toi tausta, ja nämä kaikki ryhmäkuvat samanlaisesti suurin piirtein tehty. Ne yksilökuvat on sitten vähän erilaisia, että niistä täytyy vähän erilaisesti säätää. Ja sitten näissähän täytyy huomioida, että nämä on Adobe RGB-formaatissa, eli toisin sanoen nämä täytyy aina muuttaa sitten, että ottaa tuolta, kun niitä vie jonnekin web-saitille sun muuta, niin yleensähän nämä muuttaa sRGB:ksi, eli täytyy muistaa muuttaa 8 bitti, tai niin kuin ensin tämä profilointi sRGB:hen, jos vie webbiin tai melkein mihin vaan, niin on tuo sRGB parempi kuin Adobe RGB, mutta käsittelyhän tuo Adobe RGB on aina ihan pakollinen. Ja sitten myöskin muistaa tämä, että muuttaa 8-bittiseksi. Ja eipä tässä varmaan sen ihmeempiä. Näillä ohjeilla varmaan pärjää.